Ei nyt, please. Vittu. Please. Please nyt. Jotain vittu. Siis joku... Monta X, joku 800 X, niin cash out. Ykkösen, okei. Reeta. Kaveri on sille. Hei, nyt makselee. Lisää. Yes. Yes, ree. Nyt voi tulla. Ai nyt on. Kaveria vaan tonne. Kokeneet. Parani ainakin. Hei! 4 spinniä. Vittu, missä kertoimet? Vielä kerkee. Ei! Vielä kerkee. Ei voi tehdä näin. 25. Cash out! Cash out. Cash out! Joku kehtäisi epäillä vielä vittu. Cash out! Come on! Joku kehtäisi epäillä vielä vittu. Sä voit periaatteessa niinku tasata silleen, että sä veät 900 niinku. Joo. 900 kohdalla cash out. Joo. Tai sitten jos se nousee, niin se nousee. Superi! Lisää superia. Mitä? Meneekö tonni? Olisiko tää sittenkin tonni? Yrittäis vaan sitten niitä... Jää todennäköisesti. Ei okei. Lahjat menee ohi. Niin mä. Jos ollut kertaa niin jää okei. Kato! Onko se? On! Tonni! Ei! On. On se jo. Sä saat tonni ainakin.